Tervetuloa Viinikassin viinikouluun. Meillä on teemana tänään Italia ja vieraana on Mikko Kosonen, joka myöskin kirjoittaa meidän Viinikassin blogeja ruoasta ja viinistä ja elämästä yleensäkin. Kyllä, kyllä. Meillä on tänään aiheena ihan ensimmäisenä kuohuviinit Italiasta. Hyvä. Pieni ennakkoluulo, heti pakko sanoa. No, katsotaan. Joo. Me sille ennakkoluulolle tehdään. Juodaan ne pois. Juodaan ne pois, joo. Viinihän on juoma. Ensimmäinen kuohuviini on nimeltä Rotari. Se tulee tuolta ihan pohjoisesta Alto Adigen alueelta. Lähdetään oikeastaan Veronasta ajelemaan pohjoiseen vähän reilu tunnin matkaan siellä oikeastaan alppimaisemissa. Okei, okay, kokeillaan. Eli viileän alueen viini. Niin rypälelaikeet on Chardonnay, Pinot Nero, niin ehkä tyypillisesti tältä alueelta. Tää ei maistu siltä, mitä mä kuvittelin. Okei. Tää on raikas, sitruksinen. Kyllä. Ja semmonen jotenkin mukavan aperitiivimainen. Mä jotenkin mun mielikuva oli ehkä, että tää olisi voinut olla semmonen karkkimaisempi. Se oli vähän semmonen. Se voi olla, että kun se on, tää tehdään samalla tavalla kuin champagne. Eli toinen käyminen tapahtuu pullossa. Ja sitten se kasvualue ja kaikki tekee sen, että se on hyvin, ei ole niinku liian voimakas ja ei ole liian tota, niin sä mainitsit tuon sanan karkkimainen, mikä voi olla monissa italialaisissa kuohuviinissä näin. Tietysti tämän hinta on ehkä vähän hintavampi. Paljon. Just vähän vajaa 13 euroa. Mm-hmm. Eli 13 euron kuohuviin, se ei ole niinku ihan sitä edullisinta, mutta ei myöskään ihan sitä kalliinta, että semmoinen hyvä keskihintainen. Ja monille tiedän ihan, että on hyvä vaihtoehto champagnelle. Joo joo, ja sitten on musta muutama euro lisää. Viinipullon hintaa kannattaa musta ihan. Kyllä, tässä tapauksessa. No tuopin varsinkin. Hinta enemmän. Niin, sitten niin juu. Totta. Että yhden tuopin väliin, siinä 2:30, niin. Kun kuuntelee Kokko Jamboa yökerhossa, niin sitten säästää sen ja sitten joo, ja sitten saa vähän raikkaamman lopun. Juuri illalle. Kyllä. Sitten oliko jotain muuta? Oli. Jos annat ne lasit siitä, niin jatketaan sitten. Eli äsken me oltiin siellä Alto Adigessa, joka oli siellä ihan Italian alpeilla. Joo. Ja nyt me siirrytään sitten vähän eri, me ollaan edelleenkin Pohjois-Italiassa, mutta me siirrytään, jos ajatellaan Venetsiaa. Joo. Niin Venetsiasta lähdetään vähän pohjoisempaan sisämaahan, Val do Biadenen kukkuloille. Siellä on alue, missä tuotetaan prosecco-viiniä. Siis se on lajike, mutta se on myöskin niin kuin viinityyli. Ja tämä prosecco on sitten, tunnetaan yleisesti italialaisena kuohuviineen. Mutta tämä on ehkä vähän niin kuin runsaampi ja laadukkaampi, jos ajatellaan näin. Verrattuna edelliseen, niin tässä on paljon vähemmän väriä. Niin on. Mitä sä tykkäät? Mä tykkään, mä tarjoisin tätä tosi mielelläni, tosi kylmänä, piknikillä. Tämä on semmoinen helppo, olematta niin kuin huono, siis millään tavalla. Joo. Helppo ja semmoinen niin kuin sosiaalinen, jos viinistä voi sanoa, että se on sosiaalinen. Semmoinen niinku kiva yleiskuohari, jota uskaltaa ottaa. Tai tämä kestää niinku muutamankin lasillisen juomista. Kyllä, joo. Et prosecco on mun mielestä oli hyvä, kun sä sanot helppo. Proseccossa ei kuulu olla semmoisia ehkä liian vaikeita piirteitä. Joo. Et se on aika neutraali näin maailmaltaan.